Mun tavoitteena muutosagenttina on luoda koko maakunnan alueelle yhteinen lapsikäsitys. Semmoinen lapsikäsitys, jossa päätavoitteena on lasten ja perheiden hyvinvointi. Mun tavoitteena on myös luoda verkostoja ja niiden verkostojen kautta välittää niitä hyviä käytänteitä ja sitä osaamista, jota meidän maakunnassa on jo paljon. Sen lisäksi mun tavoitteena on vaikuttaa toimintakulttuuriin sillä tavalla, että eri toimijat, jotka toimii lasten ja perheiden asioissa, voisivat rajapintojen kautta löytää semmoisia yhdyspintoja. Toimia yhdessä lapsen ja perheiden hyvinvoinnin edistämiseksi.